No niin, terve vaan kaikille. Täällä on Kinuski ja Peeppo. Joo, moro vaan kaikille. Eli me kerrotaan tässä meidän pleikkanimet ja mitä meidän Findudes-kanavalle aiotaan tehdä, mistä peleistä videoita. Eli minun, eli Kinuskin, niin pleikkanimi on Kinuski_FD. Joo, ja minä olen Peeppo ja minun PlayStation-nimi on Peeppo_FD. Niin ja me ei niinku tehdä PC:lle paljon yhtään videoita, eikä joskus vaan Minecraftia, ei ehkä RotMGtä. Mutta mä kyllä teen ehkä Euro Truck Simulator 2, se on minun mielestä, minä tykkään siitä pelistä, mä teen siitä ja näin, mutta sitten pleikkarille me tehdään enemmän videoita, eli varmaan MV3, BO2, MV1, NHL 14 ja niin edespäin. Ehkä FIFAakin jopa. Ja sitten meidän kuvalaatu ei ole sitten mikään paras, kun meillä on vain EasyCap, mutta niin. Haluttiin hankkia halavalla joku nyt, ei kehattu. Ehkä sitä, jos tätä meidän kanavaa sitten tulee lopulta sitten enemmänkin katsottua, niin voitaisiin me sitten tietenkin hankkia joku parempikin, mutta ei ainakaan ensisijaisesti mitään hyvää vielä. Älyttömän hyvä. Mutta sitten te voitte ehdotella, niin ihan sama mihin videon te voitte ehdotella, että mitä pelejä me voitais pelata. PC-pelejäkin. Me voidaan harkita, että mitä me voitais pelata. Joo, eli eiköhän se tule tältä osalta tämmönen pikkuinen tiedotusvideo vaan. Joo, eli se on tältä osalta moro. Moro.